Hyvää morjesta. Halmentaja Jaakko, Lempi Puuhissa, Blenderin varressa. Pari keskeistä ideaa tai konseptia, että mitä tällaisen hyvän smoothie-juoman valmistamisessa olisi hyvä tavallaan pitää vähän takaraivossa ja mielessä, että me saataisiin kiva sellainen tekstuuri ja sitten jonkin tyyppinen idea myös. Koska mä tiedän, että siellä nyt joku katsoo ja on sellainen, että no, mutta mä laitan sinne ihan kaiken mahdollisen vaan, koska siellä on jotain hyviä tähtipölyjauheita ja ravinteita ja näin poispäin. Mutta otetaan vähän tavallaan konseptiajattelua tähän mukaan, jotta me saadaan pikkasen enemmän ajatusta sinne taustalle. Ja eka juttu, mitä mä suosittelen, niin aina kuivat aineet tänne pohjalle ja vasta neste lopuksi. Ihan vaan sen takia, että jos me laitetaan jotain chiliä tai muuta, ja monella on käynyt se, että sieltä tulee se tsunami sieltä purkin pohjalta, ja sitten jos meillä on jo neste siellä, niin se on vaikeampi kalastaa sieltä. Eli kuivat aineet aina pohjalle. Mutta nyt tässä tapauksessa laitetaan kookosmannaa, haetaan sinne se, koska sanoin, juoman keskivartalo. Eli sellainen rakenne, millä me saadaan kiva tekstuuri sinne, ja se ei ole vaan sellainen niin kuin löysä nestemäinen juttu, mitä me hörpitään, vaan saadaan se kiva kuohkeus sinne. Ja kuningaskalorit. Toinen tällainen rakenteeseen tosi oma suosikki on mantelitahna. Tää voisi olla cashew-tahnaa ja muuta, mutta me saadaan tällä aika kiva sellainen mukava, vähän proteiinia sinne myös, mutta mukava sellainen nimenomaan rakenne. Toi on sen verran nestemäinen tai löysä myös, että sekoittuu aika tasaisesti sinne. Eli kokosmannaa tuolla on ehkä puoli desiä, mantelitahnaa, iso ruokalusikallinen, tätä luokkaa. Sen jälkeen makroravinteiden suhteen laitetaan vaniljaa heraa, eli heraproteiinilla sinne saadaan aika kivaa kuohkeutta ja myös semmonen mukava vaahto sinne. Sanotaan tollanen, ei laiteta ihan kaikkea, mutta tommonen noin desi. Se on aika sopiva määrä. Sen jälkeen, mitä itse lähden yleensä miettimään, niin on, että mihin suuntaan me haetaan maun puolesta. Eli nyt meillä on koostumus, mutta mitä sitten maun suhteen? Itse en ole juurikaan tykännyt ikinä kaakaosta, mutta jos kuvitellaan, että tällaiseen vuoden aikaan, missä on vähän viileä, me haluttaisiin kaakaolla hakea sellainen mukava makuprofiili sinne, niin tuollainen puolisen desiä kaakao. Eli tässä kannattaa myös huomioida se, että jos te ette aiemmin käyttänyt kaakaa isoja määriä, niin kannattaa ottaa vähän varovaisemmin, mutta meikäläiselle tuollainen pari kukkurallista ruokalusikallistakin, niin oikein oiva annos. Sen jälkeen mausteet, eli pieni määrä suolaa. Tuolla on tosi paljon kaaliumia, jonka vastapariksi me tarvitaan natriumia, eli suolaa. Ja tää on hyvä muistaa tavallaan suolapähkinät. Eli pähkinöissä on paljon kaaliumia, natrium, suola, nämä matchaa hyvin ja sitten meillä ei tule tällaisen juoman jälkeen niin kuin suolasta heti mieli. Eli haetaan se tasapaino sinne suoraan. Sen jälkeen vaniljaa. Ei kannata laittaa liikaa, mutta tuollainen puoli teelusikallista ehkä tällaiseen määrään juomaa, niin toimii tosi hyvin. Ja sitten yrti. Tässä tapauksessa mä lähden hakemaan vähän tuollaista tasapainotusta kaakaolle ja muille stimulanteille, mitä sinne menee tulsista, eli pyhä basilika, ajurvedassa ihan keskeisimpiä, nimenomaan tämmöisiä vähän rauhoittavampia yrttejä. Nyt kun meillä on tämmöistä vahvempaa uutetta, niin tollanen hyvä teelusikallinen on oikein kiva määrä. Ja näillä saa myös maun taitettua kyllä yli aika helposti, eli näiden kanssa ei kannata lähteä sellaiseen ruokalusikallisia meininkiin. Ja toinen juttu, jilaji. Saadaan mineraaleja, saadaan verensokeria tasaavaa efektiä kivasti aikaiseksi. Ja näiden suhteen mun mielestä nimenomaan yksinkertaisuus on voimaa, eli ei kannata liikaa kikkailla, vaan mieluummin laitatte vaikka sen yhden jutun sinne. Se voi olla maka, se voi olla joku tällainen tuttukin sen sijaan, että sinne laitetaan niin kuin 15 asiaa ja sitten ei tiedetä, että painetaanko kaasua ja jarrua samaan aikaan. Ja tämän jälkeen voitaisiin käyttää makeutusta. Mä teen itse tällaisen vähän kitkerämmän juoman, koska tämmöisen niin kuin hiljaa hörppiminen on mun mielestä kiva konsepti. Eli me ei nyt juoda tätä sillä lailla yhdellä kulauksella, vaan vaikka puolen tunnin tai tunninkin aikana. Me pikkuhiljaa hörpitään sitä. Ja ihmiset usein sanoo, että no, mutta kun mä en tykkää kitkeristä mauista, mutta sitten me juodaan se musta kahvia. Itse asiassa me tykätään niistä. Ja tämä on toinen idea, mitä suosittelen miettimään. Me voidaan käyttää pohjanesteenä jotain muuta kuin vettä tai maitoa. Ja tässä tapauksessa itse laitan yerba mate. Eli mate on tällainen kivasti piristävä. Tee on ehkä väärä sana, koska sillä ei ole mitään tekemistä teepensaan kanssa, mutta kivasti piristävä yrttihauduke, millä me saadaan
mielivirkeäksi, mutta siitä ei tule ihan samanlaista sellaista kofeiinihittiä kuin monelle sitten kahvista. Mutta se voisi olla nokkosteita, se voisi olla pakuriteita, se voi olla jotain tällaista muutakin. Mutta idea on, että me saadaan kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Ja sen jälkeen blenderi surraamaan. Ja joku sellainen blenderin kansi helpottaa tätä tilannetta. Otetaan kansi jostain täältä, eli pieni mainostauko. Blenderin kansi on löydetty. Laitetaan mylly pyörimään. Ja idea tämän tyyppisessä juomassa on nimenomaan se, että me saadaan sieltä tällainen vähän kermapyllyillekin soveltuvampi kiva vaahtoisuus ja tekstuuri, joka keväisille hiihtolenkeille tai muulle niin soveltuu tosi hyvin. Eli yksi ihan omista suosikkikonseptista, vähän yrttejä ja kaakao, kiva rakenne ja haetaan sillä kaakaolle sinne se tuttu makuprofiili. Mikäläinen jää hörppimään ja katsomaan, että hyväksytäänkö maku allekirjoittaneen toimesta. Ja nimenomaan se kuokkeisuutuntuma ja tekstuuri. Ei muuta kuin kiva päreä.